Mä farsin tuolla, ei mä oon Dorjan. Kolmosluokkalainen farsin Henri. Kolmosluokkalainen varmaan nelos. En mä tiedä. Ja me mennään. Poliisi! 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 Äijä! Poliisi! Poliisi! Äijä! Oikeas poliisi! Poliisi! Sai tää äijä vie meidät. En mä tiedä missä tää äijä vie meidät. Oliko oikeesti? Niin, follow ja subscribe ja kaikki. Laikkia, miljoonia laikeja. Tehkää. Ja tehkää miljoonia laikeja. Ja tulee miljoonia laikeja ja kaikkea. Pekka menee sen. Yes. Katso. Ei! Katso tän! Katso hän! Katso hän! Toi menee karkaa. Tästä. Mulla kutitti niin paljon. Äijä. Mitä sä teet? Missä sä viet meidät? Mennäänkö me driftaa? Hei, sun takana!